Veikkausliigaottelu Haka SJK päättyi vieraiden 1-4 voittoon. Tulos ei ehkä ihan täysin kuvasta ottelut tapahtumia, vai mitä mieltä Salomo Ojala ottelusta? No, alku oli aika aneeminen meiltä. Päästettiin vastustajan pyörittämään hirveästi peliä. Ja sitten tokan puolen alkuun kuitenkin parannettiin ja saatiin painetta sinne. Mutta helppoja maaleja taas päästetään. En tiedä mikä siihen on syy. Joo, ihan sama itse katselin siinä, että se ekan jakson loppu ja sitten toisen alku niin oli tosi hyvä, että oli vahva luotto. Ja sehän oli siis, maali tuli heti alkuun ja sitten pallon taakse asterikin teikäläinen. Joo. Oliko se ennakkoon sovittu jo sitten? Ei, mulla oli hyvä fiilis vaan ja halusin vetää, niin kävin sanoa Eerolle, että mä otan tän ja menin vetämään. Okei, eli siis Eerolla oli vielä vuoro no, vetää. Sitä ei ole ihan lukkoon lyöty ikinä, että kellä se on. Että se on vähän fiiliksen mukaan, että kuka haluaisi ottaa. Mä otin tänään. Pösti sai vähän sormia siihen väliin, mutta vähän silti näytti siltä, että varmasti se meni sinne. Joo, siinä oli riittävästi poveria, että meni käsien kautta sitten. No, mitäs sitten seuraava peli, jos puhutaan edelleen pilkkujen veteestä? Luultavasti jos tekee, niin saa jatkaa. Että joo, näin. Kyllä mä ainakin haluaisin seuraavankin ottaa. No, jos palataan peliin muuten vielä, se että SJK teki maalit, niin ne oli maalipaikoissaan terävämpiä. Löytääks jotain muuta syytä, että tämä ottelu ratkesi noinkin? Ehkä, että repesi noinkin tunnistuksen. No, nimenomaan vastustaja tuntuu joka pelissä olevan nyt vähän terävämpi maalipaikoissa. Me päästään keskusta yli usein, päästään viimeiselle kolmannekselle, mutta me ei olla nimenomaan ei ole teräviä siellä. Ei löydy sitä viimeistä ratkaisua, mistä saataisiin maali tehtyä. Ja sit meidän päässä se tuntuu, että se löytyy aina. Että siihen täytyy tulla parannus. No nyt on viikko aikaa reenata sitten. Ja sit niin kuin tämän kauden näitä erikoisuuksia on, tai otteluohjelma on semmoinen, että samoja joukkueita kohdataan tosi nopeasti uudestaan. Että sitten Ilves viikon päästä vastassa vieraissa. Mitäs nyt sitten sun nähdäksesi pitää tehdä tässä viikon aikana? Pitää ensin tietysti palautella ja sitten saada hyvä reeniviikko alle. Ja Ilves-peli on aina hieno peli, varsinkin mulle. Tampereelta lähtöisin, niin sinne vaan sitten kovalla drivella hakeen 3 pinnaa. Jees, ei mitään. Lepäileen ja palautuu ja uusi elämä sitten viikon päästä. Yes. Kiitoksia.